Maustetytöt on tuolla pelimannissa. Mua ei voisi vähempää kiinnostaa itse asiassa, jos ollaan tarkkoja. Miksi? No ehkä siksi, kun mä tykkään, niin, tai mä tykkään, vaan mä rakastan Battle Beastia. Battle Beast on ainakin oikea, se oikea bändi mulle, mikä on mun mieleen täysin. Montaisa parvekkeella tuolla istun ja katon noita, näkyykö tuttuja, mutta ei näy. Se on nyt ollut viime aikoina ollut vähän kiirettä ja näin, että en ole videota kehittynyt. Mä tein videon. Voin sanoa, että on löytänyt ehkä, tai onkin, sen elämän ihmisen, kenen kanssa voisin olla hänen kanssaan jotain vakavaakin jossain vaiheessa, mutta me edetään hitaasti ja näin. Ja se aika nyt on mennyt sinne sitten aika on siinä sitten hänen kanssaan viettänyt aikaa, niin sitten niin kuin viime videossa laitoin siitä Corollasta, että Corolla on korjattu ja nyt se toimii ihan hyvin ja lisävaloja mä en ole vielä laittanut pois, että mä en tiedä, laitanko mä itse asiassa ollenkaan lisävalo pois, että saako olla koko kesän, en tiedä, saa nähdä. Ehkä se olisi jossain vaiheessa ehkä hyvä ottaa pois, kun ne saisi ilmaa ja näin. Mutta jännä, miten se on jotakin niin erikoista, miten ihmisen tunteet ja aivot ja tunteet säätelee elämää ja mielenlaatua ja mielialaa ja näin. Mä oon 10 vuotta ollut sinkkuna. Tuli joku pemaari vähän poleetti näin, mutta 10 vuotta ollut sinkkuna, että ei ole mitään niin ollut, ei mitään. Niin nyt nainen, niin mä en löytänyt häntä, hän löysi minut. Se tässä onkin erikoista, tosi erikoista. Niin se, hän tuntuu jotenkin niin samperin oikealta, että semmoiselta, että tuntuu siltä, että mä ei ole niinku semmoista ohimenevää, että mä oon jotain semmoista, että mitä mä oon kokenut. Ja hän on mulla vähän nuorempi, mutta ei se mitään haittaa. Ja tässä nyt odotan, että hän nyt laittaa viestiä, että saa lähteä hakemaan häntä. Hän halusi mun lyö yöksi ensi yöksi. Kyllä tuo pemari paukuttaa. Sori, nyt vähän karatti aiheesta. Ootapa, kun mä laitan yhden viestiä. Teen tässä just YouTube-videota. Niin en pystynyt vastata. Mä teinkin. Se pemari meni tuossa muuten. Että kesä on vasta niinku sutkot alkupuolella ja alkusaralla ja tunteet on tehty mitä ihanempia sen naisen takia. Ja, niin mä oon sanonut sille naisillekin että tästä kesästä tulee enemmän kuin ikimuistoon. Nyt voi sanoa, että mä elän niin elämäni parasta aikaa, voi niin sanotusti. Ja hän halusi ja mä haluan niin vietettää kesän niin yhdessä ja näin viettää aikaa silloin tällöin. Tai silloin tällöin mä oon joka toinen päivä mäkin käynyt siellä, missä hän hänen porukassa asuu, niin joka toinen päivä mäkin siellä käyn. Mutta kuitenkin että haluan niin viettää hänen kanssa paljon aikaa. Ja hän haluaa mun kanssa ja tulee semmoinen mukava kesä ja ehkä tämän verran mä voin sanoa että on semmoinen noin pieni mahdollisuus, että mun yksi suurista unelmista tulee totta että vaikka nyt ei olisi juhannus eikä
lähellä, tämä on siis juhannus lähellä. Mutta että mulla olisi jouluna joku erityinen ihminen, kenen kanssa viettää sitä joulua. Ja tuota, on pieni mahdollisuus, näin pieni mahdollisuus. Elämä tuo tullessa, mitä tuo, ja elämä näyttää päivän kerralla, mitä elämällä on meille jokaiselle annettavaa. Se on vain tosiasia. Ja tuota, saa nähdä sitten, aika näyttää, miten tämä menee, että onko tämä jotain ohimenevää vai... Tai ei se kyllä tunnu sitä. Ei tunnu yhtään, ei tunnu siitä, että on jotain ohimenevää. Mutta kuitenkin tuota... Jaha, poliisit, miliisit. Kuitenkin hänen seuraan, niin mä nautin hänen seurastaan aivan käsittämättömän paljon. Ihan mielettömän paljon. Ja samoin hänen, ja hän nautti minun seurasta omien sanojen mukaan itse asiassa. Ja tuota, niin kuin omien sanojen mukaan, niin hän ei ole Jari Viisas. Mutta mä sanon, että en ole minäkään. Tämä en ole mikään pelainen terävinkynä. Ja siksi onkin yksi syy, että me tullaan hyvin toimeen keskenään. Ja näin, mutta hän on tosi tasapainoinen ihminen ja näin, että semmoinen vakaa ihminen niin kuin minä. Tai niin kuin minä, mä oon niin kuin toinen, en minä ole vakaa ja tasapainoinen, mutta niin kuin, hän on niin kuin vastapuoli minulle. Niin kuin mulla on ADHD, niin mä just kaipaan semmoista elämään, semmoista ihmistä, joka on tasapainoinen. Niin kuin toisin sanottuna niin kuin, ihan niin kuin, kun mä oon niin se villimpi puoli, niin se on kolikon toinen puoli, niin se on just semmoinen. Vähän semmoista mä kaipaan just elämään. Ja tuota, mulla on varmaan kuukauden päivät, kun mulla on nyt tavattu ja tutustuttu ja näin, ja vietetty paljon aikaa yhdessä. Ja sitten tuota, niin tässä on mennyt aika äkkiä, ja tuota, kesä on vasta tässä vaiheessa. Ja, mutta ei kyllä tullut siitä. Nytkin on kuussa sitä lämmintä vain täällä Kaustisella. Ja ei ole kesäilmat ollenkaan. Toivottavasti juhannuksen olisi lämpimämpi. Saa nyt nähdä sitten. Tässä mä odotan kumiaurinko. No tuolla. Tavana se on pilvi, iso pitkä pilvihärs on niin aurinko taivassa oikein kunnolla. Mutta tuota, kumiaurinkolasku olisi, mutta ei voi mitään. Tässä mä odotan, että hän laittaa viestiä, että voi tulla hakemaan. Hän menee nyt varmaan saunaan ja justiin. Saa nähdä sitten, että miten se menee. Mutta näillä jatketaan ja... Mä nyt yritän ja tsemppaan itseäni ja yritän parhaani mukaan, että seuraavaan videoon ei menisi näin kauan kuin tämä väli, mikä nyt tuli. Mutta kiitos, kun katsoit. Laita tää mun mikä tämä nyt on? Tili seurantaan ja pinkkaa kaverille tai jotain. Mutta mä tuun tekemään videota tästä eteenpäin. Mutta se voi olla harvakseltaan, miten mä niin sanottu kiireistä ehdin ja näin. Mutta tämä oli tämmöinen video. Toivottavasti ei ollut tylsä, mutta vähän enemmän puhuin tässä. Mutta saa nähdä sitten, miten tulevaisuus tuo tullessa. Se näyttää sitä ajan myötä, mutta ei mitään. Kiitos, kun katsoit. Nähdään taas ensi videolla.